Moikka vaan kaikille, se on Hannesmään täällä. Tänään me pelataan uutta peliä, jonka nimi on Harry Potter Hogwarts Mystery. Okei, ensin valitaan, että miltä meidän hahmo näyttää. Okei, nyt me saatiin meidän hahmo valmiiksi ja tuolla on joku tyyppi tuolla viistokujalla, niin mennään puhua sen kanssa. Nyt meidän kai pitää mennä ainakin kauppaan, ostaa jotain kirjoja. Ruudun oikeassa yläkulmassa on energiapalkki ja näillä energioilla voi tehdä tämmöisiä tehtäviä. No niin, jes, nyt saatiin hankittua nämä koulukirjat. Nyt päästään valitsemaan nimi, ja tämä peli ehdottaa jotain nimeä, joka voisi olla Tylypahkalaisen nimi, mutta sinä voit vaihtaa nimen myös omaksi nimeksi. Tässä tulee meidän Tylypahkan kutsukirje. Nyt me mennään hankkimaan Ollivanderilta sauva. Ensimmäisellä sauvalla tein taian, mutta se ei oikein sopinut minulle. Tämä sauva taitaa olla se oikea. Ja nyt kokeillaan. Jee, taikasauva.
Tää ykkösosa taisi olla tässä. Ja seuraavassa osassa näette lajitteluhattukohdan, missä minä pääsen omaan tupaan.